Tänään olisi vuorossa terveeksi tekemisen parantamisen armolahjat, eli terveeksi tekemisen armolahjat. Ja mä oon rukoillut koko päivän, mä oon rukoillut sitä, että Jumala voisi antaa meille uskon siihen, että hän kykenee parantamaan sairaita. Hänen väkevässä nimessään ja voimassaan. Mä annan oikein, on rukoillut sitä, että meille laskeutuu semmoinen uskon henki tähän hetkeen. Ja sellainen niin kuin oikein tarttumapinta Jumalan sanasta, hallelujaa. Että me saataisiin kokea ja nähdä sitä, että Jumala toimii myös tällä alueella väkevällä ja voimallisella tavalla. Tämä lahja on jumalallinen armoitus parantaa sairaita ilman inhimillisiä apuneuvoja tai lääkitystä, jotka nekin ovat hyviä ja hyödyllisiä. Monikkomuoto voi johtua siitä, että Jumala käyttää erilaisia kanavia terveyden antamiseksi. No miten Jumala parantaa meitä? Ensimmäinen asia on täältä psalmien kirjasta. Täällä psalmi 107 sanoo näin. Ja jakeesta 20. Täällä sanotaan näin. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Eli Jumala ja Jumalan sana parantaa meitä. Ajatellaan, jos ihmisellä on vaikka ahdistuneisuus ja on vaikka tilanne, että on valtavan ahdistunut ja Jumalan sana tulee siihen hetkeen, niin ihminen saa kokea terveyttä sanan kautta, eikö totta? Ja toinen asia on esimerkiksi, jos me ollaan lainalaisessa tilassa, että me yritämme miellyttää Jumalaa omien tekojen kautta. Ja kun Jumalan sana tulee, että sinun ei tarvitse yrittää, vaan se on kaikki täytetty Golgatalla jo. Ja kun me saamme uskossa omistaa tämän sanan, niin silloin me voimme vapautua sitten lainalaisesta tilasta. Ja jälleen Jumalan sana paransi, eikö totta? Mulla on yksi ystävä, joka koki tällaisia paniikkihäiriöitä omassa elämässä ja hän sai kokea, kuinka Jumalan sana tuli hänelle ja vapautui näistä paniikkihäiriöistä. Ja mä uskon siihen, että Jumalan sana parantaa meitä, kun me luemme näitä Jumalan sanan lupauksia meidän omassa elämässä. Ja saamme kokea, että Jumalan sana on parantava sana myöskin. Sitten me luetaan täältä Jaakobin kirjeestä. Luetaan Jeesuksen nimessä. Täällä sanotaan tällaiset sanat. 5. luku ja jakeesta 13. Jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielen, laulakoon kiitosta. Jos joku teistä on sairaana, kuuntele nyt tarkasti. Jos joku on sairaana, kutsukoon. Se on sinun tehtäväsi kutsua. Luoksen seurakunnan vanhimmat. Nämä rukoilkoot hänen puolestaan, voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous parantaa sairaan ja Herra nostaa hänet jalkeille. Ja jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Vanhurskaan voimallinen, totinen, vakava, innokas rukous saa paljon aikaa. Toinen kanava on se, että me rukoillaan ja voidellaan öljyllä. Sitten, mistä nyt olen puhunut ja puhun, on tämä terveeksi tekemisen lahjojen kautta Jumala parantaa. Ja sitten otetaan vielä tähän apostolien teoista 14. luku. Tällainen kohta, apostolien teot 14. Täällä sanotaan näin. Jakeesta 8. Lystrassa oli mies, joka oli jaloistaan voimaton. Rampa äitinsä kohdusta asti, eikä ollut koskaan kävellyt. Hän oli kuuntelemassa Paavalin puhetta. Kun Paavali katsoi häneen ja näki, että miehellä oli usko tulla terveeksi, hän sanoi kovalla äänellä, nouse ylös jaloillesi. Ja mies hypähti pystyyn ja käveli. Tästä me voidaan oppia se, että Paavali myöskin puhuessaan puhui siitä, että Jumala parantaa. Koska tässä sanotaan, näin hän oli kuuntelemassa Paavalin puhetta,
Kun Paavali katsoi häneen ja näki, että miehellä oli usko tulla terveeksi, hän sanoi kovalla äänellä, nouse ylös jaloillesi. Paavali myöskin julisti ristiinnaulittua Kristusta, ylösnoussutta Jeesusta, mutta hän myöskin julisti sitä, että Jeesus Kristus parantaa sairaita. Ja me näemme tästä kohdasta sen. Hänellä oli tämmöinen ilmestyksen omainen lahja julistaa tälle sairaalle terveyttä. Hän näki, että hänellä on usko ja siihen tuli silloin myöskin jumalallinen voima ja tämä sairas tuli terveeksi. Eli tämmöinen tiedon sanojen toiminta myöskin voi tehdä terveeksi ihmisen, kun ihminen esimerkiksi voi olla niin, että kokouksessa erässä tilanteessa tuli tällainen, että nyt Jumala koskettaa jonkun vatsan aluetta. Ja siinä kokouksessa eräs mies koki, että se sana tuli hänelle. Ja hän meni kotiinsa ja testasi, että oliko tämä sana hänelle. Hänellä oli keliakia. Ja niin hän alkoi syömään leipää, söi leipää, eikä mitään tapahtunut. Hän oli tullut terveeksi tiedon sanojen kautta. Ja Jumala toimii tänä päivänä, uskon siihen sydämestäni. Jeesus paransi sairaita ja hän vielä tänäkin päivänä parantaa sairaita. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Mitä Jeesus teki lihansa päivinä, hän tekee myöskin tänä päivänä. Näitä samoja asioita. No me voimme kokea parantumista eri tavoilla. Esimerkiksi jos ihmisellä on joku käsiongelma, että ei pysty nostamaan kättä, niin kuin, että on olkapäässä joku ongelma, niin me menemme fysioterapiaan ja fysioterapeutti antaa erilaisia ohjeita ja kohta käsi nousee, eikö totta? Ja näin myöskin voimme parantua ja kokea parantumista. Sitten lääkärit on kanavana, esimerkiksi leikkaus ja joku ihminen leikataan ja se saa sitä kautta avun. Ja sitten lääkkeet voi meitä auttaa, mutta sitten on tämä yliluonnollinen aspekti, yliluonnollinen, jumalallinen parantuminen. Siellä sanotaan toinen Mooseksen kirja 15.26 sieltä lopusta, sillä minä olen Herra sinun parantajasi. Minä olen Herra sinun parantajasi. No miten tämä lahja toimii sitten käytännössä? Esimerkiksi minulla on semmoinen ystävä kuin Markku Koski Porista, puhuu Porin murteella evankeliumia. Ja hän pelasi jalkapalloa ja hänelle tapahtui semmoinen onnettomuus siinä jalkapallossa, että hänen akillesjänteensä repesi. Ja se on hirveän kivulias tilanne. Ja hän oli erässä kokouksessa ja hänellä oli tosi vaikea olla siellä kokouksessa, kun oli jalka tosi kipeä. Ja hän odotti leikkausta. Hän oli muistaakseni, oliko se orava, taisi olla orava joo, millä se oli menossa leikkaukseen. Tosissaan hänellä oli se leikkaus tulossa. Ja siinä kokouksessa oli semmoinen mummeli. Mummelit on väkeviä, joo. Mummeli oli siinä pyörätuolissa. Ja hän siinä kokouksen lopussa, sitten kun kokous oli loppunut, niin se näytti sille Makelle, että sitten Make katsoi, että ketä se nyt tarkoittaa. Ja sitten uudestaan, että sinä, että tuu tänne. Niin hän meni sitten se mummelin luokse ja sitten tämä mummo sanoi hänelle, että Herra ilmoitti hänelle, että sinä paranet, tässä ei nyt, tuo jalka paranee. Ja niin hänen puolestaan, tämä mummo rukoili hänen puolestaan ja tapahtui jumalallinen ihme. Ja Markku koki parantumisen, leikkaus peruttiin ja kun hän koki sen parantumisen, hän meni siitä kokouksesta sinne kadulle. Hyppi ja pomppi. Hän ajatteli, että ihmiset varmaan ajattelee, että on menettänyt mielenterveytensä tuo kaveri, kun toi hyppii siellä yhdellä jalalla ja pomppii. Hän testasi, oliko jalka tullut oikeasti terveeksi. Ja jos et usko tähän, niin mä voin antaa hänen numeronsa, niin voit soittaa hänelle ja kysyä tästä asiasta. Mutta asia on näin, että hänen jalkansa parani, tämä repeämä parani ja tänä päivänä hän tekee todella merkittävää työtä tuolla Espanjassa. Tosi haastavissa oloissa ja hänen jalkansa on ollut terve ja leikkaus peruttiin.
No sitten mä luen tähän tästä kirjasta tällaisen polttoaineen meille, mikä rohkaisee meitä ihan varmasti. Meillä oli vierailulla täällä Ari Talja. Ja mä luen tästä kirjasta Suomen herättäjä Niilo Ylivainio syntymästä 100 vuotta tällaisen lyhyen story. Minun nimeni on Ari Talja ja olen kotoisin Uudesta kaupungista. Ollessani 6-vuotiaana lääkärin tarkastuksessa äitini Lea Taljan kanssa vuonna 1980 lääkäri havaitsi sydämessäni vajaa toimintaa. Tutkittuaan tarkemmin sydämeni hän totesi, että minulla on reikä sydämessä. Hän myös kertoi, että se tulisi rajoittamaan merkittävästi koko loppuelämän. Koskaan en voisi harrastaa mitään sydäntä rasittavaa kestävyysurheilua ja muutenkin elämäni tulisi olemaan melko rajoittunutta monin tavoin. Äitini oli rukouksen ja uskon täyteinen nainen. Saatuamme lääkärin diagnoosi, hän kertoi minulle kuullessaan, että saarna ja Niilo Ylivainio kautta Jumala oli toiminut parantaen sairaita eri puolilla Suomea. Niinpä hän ehdotti, että lähdetään yhdessä Lapuan urheilutalolle järjestettävään kokoukseen, jossa Ylivainio saarnaa ja rukoilee sairaiden puolesta. Seisomme äitin kanssa Ylivainion rukousjonossa noin 1,5 tunnin ajan. Muistan, että rukousjono oli pituudeltaan koko salin mittainen. Kun meidän vuoromme tuli, äiti purki lyhyesti sydämensä jakaen lääkärin antaman diagnoosin Niilolle, jonka jälkeen tämä rukoili puolestani. En muista kokeneeni tuossa hetkessä mitään erikoista. Rukouksen jälkeen Niilo pyysi, että tilaisimme ajan lääkärille selvittääksemme, onko Jumala parantanut minut. Lääkäri tutki uudestaan monta kertaa sydäntäni. Hän sanoi meille ihmetellen, en osaa selittää tätä mitenkään lääketieteellisesti, mutta näyttää siltä, että sydämessä on reikä on kasvanut jotenkin umpeen. Toisin sanoen sydämessä ei ole enää reikää. Tämä paranemisihme on kuitenkin muuttanut koko elämäni. Noin 39 vuoden jälkeen 45-vuotiaana medialähetysjärjestö IRR-TVn kenttäpastorina olen kiertänyt syyskuun 2017 toukokuun 2019 välisenä aikana yli 200 paikkakunnalla pitämässä medialähetystilaisuuksia yhteistyössä kristillisten seurakuntien kanssa. En olisi mitenkään millään voinut palvella Jumalaa tässä tehtävässä reikäisellä sydämellä kiertäen ympäri Suomea ja Jumalan valtakunnan työssä. Harrastan viikoittain kestävyysurheilua niin, että juoksen 40-50 kilometriä viikossa ja kiitän edelleen Jumalaa siitä, että hän parasi minut pysyvästi ja käytti välikappaleenaan Niilo Ylivainiota. Näin, tässä oli tällainen todistus ja hän myöskin tästä todisti, kun hän oli täällä, mitä Jeesus oli hänen elämässään tehnyt. Sitten tulee mieleen vielä tämä Viljenassa, Espanjassa tapahtunut ihme, kuinka tuotiin tämmöinen pikkutyttö kokoukseen, joka oli syntymästään lähtien sokea. Ja hänet tuotiin tuohon kokoukseen, ei-uskova äiti ja isä oli kokouksessa mukana, ja he toi sitten sitä lasta sinne esille, että voitteko rukoilla, että lääketiede ei voi nyt tehdä mitään tälle asialle. Ja niin tapahtui sitten, että Samuel, se pastori, ajatteli, että siirretään se homma niin kuin siihen loppukokoukseen, niin ei tule mitään noloa tilannetta nytten. Hänelle tuli semmoinen epäuskon henki siinä ja epäuskon ajatus siinä, että ei tässä varmaan kuitenkaan mitään tapahdu. Ja hän ajatteli, että se siirrettäisiin sinne loppuosaan, että sitten ei tule mitään kiusallista tilannetta, mutta Jumalan pyhä henki sanoi, että nyt sä rukoilet sen tytön puolesta. Ja niin tapahtui, kun hän alkoi rukoilemaan, niin hän alkoi tavanomaisesti rukoilemaan, että Herra, jos sä näet ja parhaaksi näet nyt tässä koskettaa tätä tyttöä. Vähän silleen kaukaisesti lähti rukoilemaan. Ymmärrätte, mekin monesti tehdään ja itsekin siihen lankean. Mutta Jumalan henki sanoi hänelle, ei noin, Samuel, vaan nyt rukoilet uskon rukouksen Jeesuksen nimessä. Ja siellä oli Malmin Saalemin yksi pastoreista, Ville Rossisin kokouksessa, ja hän oli ihan ahdistunut, että hän vaan ajatteli, että ei hyvänen aika, että ei tässä kuitenkaan mitään tapahdu. Epäusko on aina läsnä. Sieluvihollinen aina kuiskuttaa, ei kuitenkaan mitään tapahdu. Meidän lihamme pistää vastaan, ja niin tapahtui siinäkin kokouksessa. Mutta sitten Jumala ilmestyi tälle Villelle ja näytti siinä hetkessä, ilmestyksen, että Jeesus koskettaa tuota tyttöä.
siinä hetkessä tapahtuu jotain, kun hänen puolestaan rukoillaan. Hän alkaa itkemään, tämä pieni tyttö. Kohta äiti alkaa itkemään ja isä alkaa itkemään. Kohta koko sali itkee. Ja tämä pastori kysyy Samuelille, että mitä nyt tapahtuu? Ja tämä äiti sanoi, että tämä tyttö ei koskaan reagoinut millään tavalla. Ja nyt hän reagoi. Ja sitten annettiin ohjeet, että menkää lääkäriin, tutkituttakaa tämä tyttö. Hän meni lääkäriin, hänet tutkittiin ja hän oli täysin tullut terveeksi. Ja tästä on lääkärin todistukset ennen ja jälkeen tilanteesta. Jeesus Kristus parantaa tänäkin päivänä sairautta. Ja tuosta lähti siellä Espanjan Viljenassa valtava herätys liikkeelle. Siellä on tullut kymmeniä ja kymmeniä huumediilereitä, huumeiden orjia, tavallisia ihmisiä, monia erilaisia ihmiskohtaloita on pelastunut sen ihmeen kautta. Ja me tarvittaisiin myöskin tässä Suomen maassa, Suomen kentässä rehellisesti myöskin väkeviä Jumalan toiminnan ihmeitä. Mä uskon siihen, että tulee vielä aika, että Jumala parantaa voimallisesti ihmisiä. Täällä sanotaan Markuksen evankeliumissa 16. luku ja 15.20 näin. Menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä. Jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetuslapset lähtivät ja saarnasivat kaikkialla ja Herra toimi yhdessä heidän kanssaan, vahvistaen sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Eli Jumala haluaa vahvistaa Jumalan sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Että ihmisiä täyttyy pyhällä hengellä, he saa puhua uusilla kielillä. Ja sitten siellä he panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Mä uskon tähän Jumalan sanaan. Ja mä oon rukoillut, niin kuin sanoin, mä oon rukoillut, että Jumala laske meidän yllemme uskon henki. Uskon henki. Meillä on aina se kamppailu, aina se epäuskon ja uskon taistelu. Mutta mä oon rukoillut sitä, että Jumala laski sellaisen uskon hengen meidän yllemme, että kun me laskemme käsiä sairaiden päälle, tapahtuu yliluonnollisia ihmeitä. Ja sitä mä oon rukoillut, että Jumala siellä penkeissä jo koskettaisi, että joku alkaa huutamaan, että nyt Jumala henki kosketti, että mun käsi tuli terveeksi, se nousee jälleen. Mä oon rukoillut sitä. Ja mä uskon, että Jumala kykenee ja pystyy tänä päivänä tähän samaan, mitä hän teki lihansa päivänä. Herra kykenee parantamaan mielenalueen sairauksista. Täällä sanotaan Jesaja 61-3. Luen tämän uskossa Jeesuksen nimessä. Uskossa Herran sanan. Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlehdituille kahleiden kirpoamista, julistamaan Herran suosion vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän juhlapäähineen tuhkan sijaan, antamaan heille iloöljyä murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ylistys, masennus. Jumala voi antaa masentuneen hengen sijaan ylistyksen viitan meidän yllämme. Mä oon itse saanut kokea sitä, kuinka Jumala on auttanut. Mulla on ollut masennusta. Ja Jumala on auttanut mua. Jumala on auttanut ja armahtanut monta kertaa ja nostanut sieltä
syvistä masennuksen hetkistä ylös, että mä tänään voin olla teidän edessä. Se on ihme jo, että voin olla tässä tänään ja nyt. No sitten voidaan kysyä, että paraneeko kaikki sairaat? Vastaan yksinkertaisesti, ei parane. On myöskin kuolin sairauksia. Täällä sanotaan toinen kuningasten kirja 13. Toinen kuningas 13. Ja 14. Kun Elisa, eli profeetta Elisa, sairasti kuolin tautiaan. Ja niin poispäin. Eli Elisakin kuoli ja hän sairasti kuolin tautiaan. Ja kaikki sairaat ei parane, mutta me rukoilemme, me uskomme, me teemme kaikkemme, että sairaita paranisi. Eikö niin? Me luotamme Jumalan sanaan, me toimimme Jumalan sanan ohjeiden mukaisesti ja Jumala myöskin tekee väkeviä tekoja. No sitten joskus sairaus opettaa meitä. Mulla on yksi hyvä ystävä, pastoriystävä, joka oli viime aikoina joutunut pariin leikkaukseen ja hän sanoi, että hän sai aarteita pimeyden kätköstä. Hän oli siellä sairauden alhossa, mutta siellä Jumala häntä hoisi, Jumala puhui hänelle ja hän sai kokea sitten tervehtymistä ja tänä päivänä hän julistaa Herran sanaa väkevällä, voimallisella tavalla. On myöskin tunnustamaton synti, joka aiheuttaa sairautta. Siellä psalmi 32, 34 sanoo, että kun minä, täällä sanotaan psalmi 32, täällä sanotaan näin, että kun minä vaikenin synnistäni, minun luuni riutuivat valittaessani kaiken päivää. Sillä öin ja päivin sinun kätesi oli raskaana päälläni, elinnesteeni kuivui kuin kesän helteestä. No miten tämä sitten voidaan ajatella, että tämä tunnustamaton synti voi aiheuttaa erilaisia asioita, mutta lääke siihen on synnin tunnustaminen. Ja tänäkin päivänä me voimme tehdä parannuksen synneistämme, jos meidän elämässämme on syntiä. Ja saamme kokea, että me saamme myöskin kokea sitä kautta parantumista. No sitten on sairauden henget ja näin poispäin, mutta niin nyt en mene sen enempää. Mistä sairaudet sitten johtuvat? Se johtuu syntilankemuksen seurauksesta, syntielämästä, perinnöllisyystekijöistä, huonosta ravinnosta, onnettomuuksista, esimerkiksi Tšernobyli, sodat, köyhyyden, tietämättömyyden aiheuttamat sairaudet. Tällaisista alueista se johtuu sitten sairaus. No, ei ole väärin etsiä parantumista Jumalalta yhä uudestaan. Ei ole väärin. Ethän sä kerrasta lopetas lääkärissäkään käyntiä, vaan etkö sä mene aina uudestaan niin kauan, että sä saat avun. Ja samalla tavalla me voidaan pyytää Jeesukselta yhä uudelleen terveyttä. Me voidaan käyttää näitä erilaisia kanavia, rukoilla toinen toistemme puolesta. Voidaan voidella sinut öljyllä, tulet itse pyytämään, että voidelkaa mut öljyllä, haluan kokea terveyttä. Ja monia muita alueita sitten, miten Jumala käyttää näitä asioita. Vaikka sinulla ei olisikaan tätä terveeksi tekemisen armolahjoja, niin voit silti rukoilla sairaan puolesta. Me ei voida alkaa julistelemaan ketään terveeksi, jos ei Pyhä Henki siihen selkeästi anna niin kuin lupaa. Mutta me rukoilemme uskossa sairaiden puolesta ja uskomme siihen, että Jumala myöskin parantaa. No miksi me tarvitsemme tätä lahjaa seurakunnan keskelle? Siksi, että minä saisin kunniaa. Ei. Siksi, että Jumalan sana menestyisi, sieluja pelastuisi ja Jeesus saisi kunniaa ja palvontaa ja ylistystä. Luen viimeiseksi kohdaksi tämän apostolien teot 9 ja 32 ja 35. Kun Pietari kiersi kaikkien luona, hän tuli myös Lyddassa asuvien pyhien luo. Siellä hän tapasi Aineas-nimisen miehen, joka oli maannut vuoteessa halvaantuneena 8 vuotta.
Pietari sanoi hänelle, Aineas, Jeesus Kristus parantaa sinut. Nouse ja ota vuoteesi. Hän nousi heti. Kaikki Lyddan ja Saaronin asukkaat näkivät hänet ja kääntyivät Herran puoleen. Me tarvitsemme ihmeitä. Me emme etsi ihmeitä, vaan me etsimme Jeesusta, joka tekee ihmeitä. Eikö totta? Ja nyt me rukoillaan yhdessä vielä tässä. Jeesus rakas. Kiitos, että me saimme tutkia sinun ikuista sanasi. Ja Herra, näet Herra sen epäuskon ja uskon kamppailu, mikä käydään tälläkin hetkellä penkkiriveillä. Meidän sydämissä käydään taistelua. Mutta Herra, anna uskon henki, Herra. Sinun sanasi kohtaa. Halleluja. Oi Jumala, anna meille, Herra, voimallinen usko sinun lupauksiisi. Halleluja. Herra, me rukoilemme sitä armoa, että saisimme nähdä tänään. Ei tulevina päivinä, vaan tänään. Halleluja. Tänään me pyydämme, Herra, että sinä tänään, Herra. Tänään, Herra, jonkun kohdalla ilmestyisit niin voimallisesti, Herra. Että tuo ystävä voisi sanoa, että tänään Herra kohtasi minua. Tänään sai kohdata elävän Jeesuksen. Tänään Jumalan henki laskeutuu tässä salissa, halleluja, meidän jokaisen ylle, halleluja. Kiitos, että vuodatat henkesi, väkevä Jumala, tähän hetkeen, halleluja. Herra, mä rukoilen, että sä parannat venkeissä jo istavia, Herra. Annat uskon hengen, halleluja. Uskoa sinun suuriin lupauksiisi, halleluja. Herra, poistukoon kaikki semmoinen epäusko. Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Herra, anna uskon ilmapiirisi, Herra. Anna uskon ilmapiirisi, Herra, sinun sanasi, Herra. Sinun väkevään sanasi, Herra. Ja Herra, anna meidän tänään kokea, Herra, että sinä todella, Herra, parannat, Herra, kansaasi, Herra. Herra, meillä on erilaisia sairauksia, Herra, on masennusta, Herra, on selkärankarappeumaa, on erilaisia tilanteita, Herra. Mutta me luotamme ja tiedämme, että vain sana sinulta, Herra, vain katse sinulta. Oi Jumala, niin silloin, Herra, me saamme kokea, kuinka terveyden virrat aukeaa. Halleluja. Ja Herra, mä kiitän siitä. Herra, niin kuin tuo verta vuotava nainen, Herra, joka sairasti tätä sairautta. Hän uskossa lähestyi sinua. Kosketti sinun viittasi lievettä. Ja Raamattu sanoo, sinusta lähti voima. Halleluja. Herra, anna meidän tänään nostaa kätemme ylös. Anna meidän tänään koskettaa sinun viittasi lievettä. Sillä sinusta lähtee voima, halleluja. Sinusta lähtee väkevä voima. Vielä tänäkin päivänä. Sinä et ole kuollut Jumala, vaan sinä olet elävä, väkevä, voimallinen Herra Sebaot. Sinä olet Jehova Raffa, Herra meidän parantajamme. Halleluja.